se aurinko nousee. Niin kaunis on oh Jumala. On vielä kaikille aikaa. Ja taas aletaan. Hei me heilutaan taas, mutta emme kaduta. Ehkä väsyttää vähän, mutta nyt ei nukuta. Hei me heilutaan taas, mutta emme kaduta. Emme minne sitä kaduta, kai sillä kelata. Ei se minne syy on, jos on sulta uudesta. Kello takaperin käy, maailma on viidossa. Hei me heilutaan taas, mutta emme kaduta. Väsyttää vähän, mutta nyt ei nukuta. Hei me heilutaan taas, mutta emme kaduta. Minne sitä kaduta, kai sillä kelata. Ei se minne syy on, jos on sulta hukassa. Kello takaperin käy, maailma on viidossa. Hei! Kiitos! Hauskaa päivää kaikille! No niin, hyvät ystävät. Tervetuloa Pelastakaa Kaukajärvi -tapahtumaan. Hienoa, kun teitä on noin monta paikalla. Ilmakin suosii, kuten tässä on jo moneen otteeseen todettu. Ja tämähän on 70. kerta, kun Kaukajärven yliuinti starttaa noin kello 16. Se on aplodien arvoinen asia. Mainittakoon, että ilman muutamia yrityksiä tätäkään tapahtumaa ei olisi saatu aikaiseksi. Näitä yrityksiä ovat K-Market Vehmainen, Palkintotehdas, mainostoimisto PV, Kristilla juhlapalvelu. Ja mainittakoon, että Pelastakaa Kaukajärvellä on omat sivut www.pelastakaakaukajärvi.fi. Sieltä voi tutkia sitten vähän syvällisemmin tätä Kaukajärvi-asiaa. Nimittäin meidän kaikkien huolenahan on pitää tuo Kaukajärvi puhtaana ja hienona järvenä näin keskellä kaupunkia. Melkein keskellä kaupunkia. Arvoisat uimarit ja muut ulkoilijat, Tampereen kaupungin puolesta toivotan teidät oikein lämpimästi tervetulleeksi tänne aivan ihanalle Kaukajärvelle. Tämä on kyllä melkoinen luonnon paratiisi täällä tosiaan melkein keskellä kaupunkia. Ei suotta sanota, että Kaukajärvi on helmi. Kaukajärvi asuinalueenakin on lähiöiden helmi. Täällä on ympäri vuoden Kaukajärvi tarjoaa loistavat mahdollisuudet virkistäytyä ja nauttia luonnosta ja liikunnasta. Pelastakaa Kaukajärvi ry:tä haluan nyt erityisesti kiittää siitä, että järjestätte tätä perinteistä tapahtumaa. Tämä on upea perinne, joka on taas muutamien hiljaisempien vuosien jälkeenkin nyt otettu käyttöön. Kaukajärvellä on paljon erilaisia tapahtumia ja perinteitä. Se on varmasti yksi syy siihen, että täällä asukkaat kokevat tämän alueen omaksi. Tämä jos mikä lisää myös sitä yhteisöllisyyttä. Tampereen kaupunki seuraa jatkuvasti Kaukajärven tilaa ja tällä hetkellä näyttää siltä, että yleislaatu on erinomainen, mutta toisaalta tiedetään, että Kaukajärvi on hyvin haavoittuvainen. Pienikin kuormitus voi sitten taas muuttaa sitä tilannetta, että sen takia on tärkeää, että me kaikki kannamme kortemme kekoon tässä asiassa. Ja tämä tapahtuma on hyvä tilaisuus muistuttaa meitä kaikkia siitä, että pidetään yhdessä Kaukajärvestä huolta, että se säilyy tulevillekin sukupolville yhtä hienona paikkana kuin se on tänään. Mä toivotan kaikille uimareille oikein paljon tsemppiä uintiin ja muillekin mukavaa aurinkoista kesän jatkoa. Oikea vasti paikalla, helppo kävelyä, ihan tässä rossa hieman nopea, kädet tulee mukaan. Saana mennä vaan, 4 paikalla, 4 auki katso, YKKD auki, ylös, alas, hienoa kädet mukana mennään vaan.
ollaan. Vaari käski lähtee perkkareita ostamaan. Lähdetään Raumalla yli Kaukajärven. Uimalahti tennis tassu pinoon vie. Ja hullu jos on, sitä haittaa ei vielä. Uimalla yli Kaukajärven. Se on mun, se on sun, se on mun, se on sun, se on kaikkien meidän. Yhteistä kuullaan.